Mut sitä ennen mä annan yhden yllätyksen. Sitten vaan. Tikkukaramelli. Ei! Saman värinen on. Oho. Pipola. Sitten kun tulee joulu, ai kun on ihana. Hima. Se on semmoinen suomalainen yritys kuin Hima. Ne lähetti meille tämmöiset yhteensopivat pellavaiset tonttulakit. Hieno, se sopii sulle. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tap. Onko hyvin? On oikein hyvin ja sulla on tämmöinen valkoinen tupsu niin päällä. Noniin. On hanget korkeat lietokset, vaan joulu, joulu on meillä. On kylvät koukkuvat pakkaset ja tuimat Pohjolan tuuloset. Vaan joulu, joulu on meillä. Me taasen laulamme riemuiten, kun joulu, joulu on meillä. Se valtaa sielun ja sydämen ja surun särkevi entisen. Mikäs voi elämän tiellä? Oi käykää ystävät laulamaan, kun joulu, joulu on meillä. Se tuttu ystävä vanhastaan on tänne poikennut matkoillaan ja viipyy hetkisen meillä. Nyt tähti tarhoihin laulu soi, kun joulu, joulu on meillä. Nyt maasta taivaaseen päästä voi, jos sydän nöyrä on lapsen oi, kun joulu, joulu on meillä. Oi anna Jumala armostas, kuin joulu, joulu on teillä. Ja kansaa suojaa sun voimallas, meit auta näkemään taivaitas, kun joulu, joulu on meillä. Tiedätkö, kun tässä lauletaan, että on hanget korkeat mietokset, niin kun me käytiin siellä Hyvinkäällä tänään siellä kirjavarastolla, niin siinä matkalla oli kyllä hanget korkeat mietokset. No joo, niin se kuuli sen. Että niin siellä tosiaan oli aivan hirveästi lunta. Niin. No se on pyörittänyt siinä jotenkin sitten. Siinä. Ei mitään tietoa, minkä takia siinä oli niin kuin matkan varrella. Oli no eihän se enemmän huomenna eteen mene sinne päin. En mene enää. Mä kävin niitä kirjoja signeeraamassa, että jos joku haluaa joululahjaksi tilata, niin nyt on nimmaroituja kirjoja. 400, sano sinä. Niin, 400 kirjaa nimmaroin. Nimeen. Ja sitten Liina laittoi niihin hauskoja tarroja. Ja sitten niihin tulee väliin vielä joulukortti, missä on meidän yhteinen kuva. Mm-hmm. Niin joo, nyt on mahdollisuus semmoinen hauska erikoinen joululahja tilata. Nuorena kerkii niin kamalasti. Tämä oli vähän joulutontun hommissa. Nyt mä lähden nukkuvat. No meneehän nukkumaan. Niin, päivä huomenna, meepäs pitämään kiinni. Kyllä.